Leppävirran lukiossa opiskelu on todella rentoa, hyvin laadukasta ja sillä tavalla, että opettajat pystyy kohtaamaan oppilaat ja pystyy antamaan hyvin yksilöllistä opetusta, mistä itse ainakin todella paljon tykkään. Leppävirran lukio on tosi kansainvälinen. Me ollaan Erasmus Plus akkreditoitu lukio ja me ollaan pystytään tarjoamaan jokaiselle halukkaalle kansainvälisiä kokemuksia. Leppävirran lukio tukee ehdottomasti opiskelijoita opintojen jatkosuunnittelussa ja jatko-opintojen hakeutumisessa siinä, että me pystytään tarjoamaan tosi yksilöllistä ohjausta. Eli me tunnetaan opiskelijat hyvin, me pystytään sitä kautta suosittelemaan heille myös niitä heitä kiinnostavia vaihtoehtoja, mitä he eivät välttämättä itse osaaneet ajatella ollenkaan. Leppävirran lukiossa on enemmän aikaa opettajilla kohdata oppilasta tunnilla ja tuntien ulkopuolella. Pienen lukion tunnia valtavia etuja. Urheiluakatemia toimii Leppävirralla, eli se on Kuopion akatemian tai urheiluakatemian alainen, johon kuuluu kaikenlaisia harjoitteita, niin kuin mitä tällä tiloissa pystyy areenalla esimerkiksi tekemään. Siellä on erilaisia treenejä, esimerkiksi niin kuin nopeusharjoittelua, voimaa, ylävartaloa, keskivartaloa. Ja sielläkin niin kuin erittäin hyvä porukka ja auttaa toisia niin kuin siihen, että tekee aina oman parhaan suorituksen ja tilat mahdollistaa sen, että hommat tulee tehtyä ja siihen on hyvät niin kuin paikat ja olosuhteet. Kuvailisin Leppävirran lukion henkeä sellaisena, että kaikilla on mahdollisuus osallistua. Pystytään tarjoamaan hyvin laajalla kattauksella niitä isoja asioita, niin kuin hyvää urheilufasiliteetteja, kansainvälisiä kokemuksia ja sitä hyvää yhteishenkeä, mikä sitten auttaa opiskelijoita myös niin ylioppilaskirjoituksiin. No ihan varmasti semmoiset mukavan kokoiset ryhmät auttaa siinä, että pystytään tukemaan opiskelijaa sillä oppitunneilla. Eli kun opettajalla on aikaa auttaa opiskelijaa ihan kädestä pitäen, niin se varmasti auttaa myös sitten selviytymään niistä YO-kirjoituksista parhaalla mahdollisella tavalla. Se, joka miettii, että hakee Leppävirran lukioon, niin sanoisin, että jos haluaa varman, hyvän ja semmoisen yhteisöllisen niin kuin paikan jatko-opiskelulle, niin tämä on ehdottomasti sun paikka. Sillä, että tänne tulee, niin pääsee hyvin porukkaan, täällä on varmasti kavereita, on laadukas opetus totta kai ja tilat, kyllä täällä niin kuin porukan ulkopuolelle, mitä varmaan nyt miettii moni ysiluokkalainen, että jääkö, niin täällä on varmasti sellainen, että ei varmasti jää. Leppävirran lukio on mukava paikka opiskella ja me pystytään täällä tekemään hyvää ylioppilas. Tervetuloa Leppävirran lukioon. No, ai että. Kiitos.